No niin. Game of School. Tää on meidän Game of SCO. Tää on tämmöisessä kauniissa Somalian maisemassa. Läppät oli tuikun, no niin. No niin, mä voitan, mä aloitan. Mä teen... Vaihda musiikkiin ehkä. Mikä on? Mikä temppu? Mä vedän... Et vaihda biisiä! Kun mä menen ampumaan. Mikä sä paussin? On kaikki paussilla. Ei. Ei! Onko niin? Mä vedän Ghost mut vipi vähän. Hei Valtteri, älä vedä vielä. Väistää! Joo, mä kuseen tän ihan kivasti. Älä kohtastaa meikki. Se winner. Winner. Wiener.